No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Joen Oloks ja terve. Tuo uudemmin pari. Joo, tämä on normi vlogi. Joo. Mun meni hermo tohon yksoon video. Se olisi ollut tämän viikon teema, olisi ollut. Mut mä en jaksa, koska koko ajan siinä renderöinnissä ehti loppu tallennustila. Ja sit se renderöinti rupee valittamaan, et oh no, rupee valittamaan. Mä yritän tehdä harvoin 1H-video tästä lähtien. Ja sitten olen niin ihmetellyt, että miksi siinä 1H-videoissa on ollut niin valoisaa, kun olin laittanut välillä kello 9 ja 11 ja mitä lienenkään. Niin siinä chatissa ihmetellyt, että miksi siellä on niin valoista. Ottakaa huomioon, minä olen kuvannut sen aamulla, se video. Tai videon. Että ehkä siksi olin valoisa. Se ei ole live, mitä te luulette. Ja mä olen tehnyt sellaisen videon, että kännykkä striimin tauolla. Tai miksi minä kännykkä striimin tauolla. Tai tauolla, vai mikä se videon nimi oli. Nämä ei oo live, uskokaa jo. Nää on ensiesitysvideo, joka on nauhoitettu. Mä alan vasta syyskuun jälkeen nimettämään taas. Ja joku ei taida osaa lukea tai en tiedä miksi se kysyy, että aion vielä palata TikTokiin. Aion mä palata TikTokiin. Se on vaan nyt lomalla. Se on nyt tauolla. Se TikTokki. Jos et osaa lukea, siinä videolla lukee, että lokakuussa nähdään taas. Et. Ei tarvi kysyä, kun jos osaa lukea, niin ei tarvi kysyä. Tai ihmetellä, että aio. Vielä palata TikTokiin. Aion mä, mutta vasta lokakuussa. Parempi näin, että mä luovutan. Yksi hoon vlogeista. Kyllä niitä varmaan harvoin tulee, mut ei aina. Instagram My Story -viikkokin on mennyt sen takia pieleen, kun on kuvannut yks on juttu jo. Niin. Ehkä mä kuvaan tästä lähtien minun normaali kokoisia videoita. Saattaa ehkä syyskuussa tulla 2 tunnin pituinen video, mutta en tiedä vielä.
et. Joo. Mutta joo. Se on moro.